Hei, me ollaan täällä Lapissa Rautavaarassa tekemässä Veiko Õunpuun elokuvaa Viimeiset. Viimeiset on Lapin kaivokseen sijoittuva rikosdraama. Ja käsikirjoituksen tehneet Heikki Hottu Hiltunen, Eero Tammi ja Veiko Õunpuu. Kyllä tää on ihan alusta lähtien tää elokuva on kirjoitettu Lappiin. Hyvinhän meillä on kuvaukset mennyt, että ihmiset on ystävällisiä, avustajat on ihan loistavia ja tekeminen tuntuu kauhean helpolta täällä. Täällä ollaan hyvissä energiatasoissa ja iloisin mielin tehdään elokuvaa.